Taas toinen kierros alkaa. Ensimmäisen kierroksen jälkeen punakypäräinen äijä on johdossa. Viidennestä sijasta. Se oli Kasperi Koskelo oli 5. eli taputuksia sinne suuntaan. Hyvä Kasperi. 4. sija meni Suksialle Tuomas Tuominen. Taputuksia sinne. Ja sitten otetaan tänne ne 3 parasta eli Pikkupoika voitti. 3. oli Jonas Bergman. Tänne vaan tuva. Ja toisena tässä tiukkafiiliksessä kilpailussa oli Daniel Velikainen. Ja päivän paras fiilis oli Juuso Muhosella ja hänet palkitaan lihiksellä, limulla ja päivän lipulla. Onneksi olkoon.